Mikko Nieminen, pitkä kausi 2013-2014 on päättynyt Kärppien Suomen mestaruuteen. Ensimmäinen Suomen mestaruus sulle, varmaan aika huikeat fiilikset. On ihan huikeat fiilikset. Tästä on unelmoinut aina pikkupojasta lähtien ja nyt kun on päässyt tähän joukkueeseen sisään, niin sitten sitä kohti on alettu tekemään töitä ja nyt sitten saatiin tänne kovia jätkiä takas kotiin ja sehän meitä auttoi aika paljon, meitä nuoria poikia potkii eteenpäin ja valmentaja, joka laittoi kaiken kuntoon, niin sitten ei ollut mitään muuta meillä kuin pelata. Niin pitkin kautta, niin kolmosparissa pelasit, välillä olit poissa kokoonpanosta ja nyt kokoonpanossa. Kesken finaalin nousi takaisin playoffeissa kokoonpanoon ja kaksi viimeistä kotipeliä varsinkin, mitkä itse näin, niin olit paras pakki mielestäni Kärpistä. Niin no Kukkosen kanssa mä pelasin aika lailla koko kauan, että sitten vasta Masurin tultua niin alettiin Pallinin kanssa pelaa. Joo, totta kai vähän harmitti siinä, että ei pelannut, mutta se sitten kun ootti sitä hetkeä, että kun pääsee pelaamaan, niin on valmis. Ja ihan niin hyvin meni sitten kuitenkin sen jälkeen. Tänään kiekollisena pari coast lähtöäkin tuli tehtyä. Joo, niitä silloin kun on paikka, niin pitää mennä, että kaverit vähän antaisi respektiä siitä. Millä olisi tullut päätä Lauri Marjamäen joukkueessa? Anteeksi? Millä olisi tullut päätä Lauri Marjamäen valmennuksessa? Aivan mahtavaa. Tiesin vähän mitä odottaa, kun on joskus Junnumaan joukkueessa hänen alaisuudessaan ollut. Ja kun kuulin, että hän tulee tänne, niin oli oikein odottavat fiilikset. Ja sitten vielä koko muukin valmennusryhmä, ketä tuli, Peni Hilli tuli takaisin. Ja Mikko Manneri Laserista tuttu coachi, niin kuin hyvillä mieli on ennen kauan alkua oli. Ja tiesi, että niin kuin nyt on mahdollisuus siltäkin puolelta niin mennä pitkälle. Oli huikea finaalisarja. Game 7 mentiin jatkoajalle, täys kotihalli. No joo, ei voi paljon enempää toivoa. Aika huikea paikka ja onneksi selvittiin sitä kunnialla. Haluatko lähettää loppuun kiitoksia? No totta kai perheelle ja tyttöystävälle ja kaikille kavereille. Siinä on se mun tukiverkosto, joka on jaksanut potkia eteenpäin joka vuosi ja joka paikassa. Ne on mulle tärkeitä. Tämä Suomen mestaruus antaa lisäpotkua uralle varmasti. No ihan varmasti joo, että ei ole tässä vielä niinku ei ole tässä vielä tämä niinku tavoitteet, että totta kai joka kausi haluaa voittaa enemmän ja enemmän. Mutta on nyt ollut Suomen mestaruudesta, kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitoksia.